Maailman ensimmäinen Kitsing-voittaja on... Vau, mitkä tunnelmat. Jenni Jaakkola, ensimmäinen Kitsing-voittaja, tervetuloa. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja Niina Backman, ohjelmajuontaja, tervetuloa. Kiitoksia. Jenni, miten sä juhlit tätä hienoa, upeaa menestystä? No, me lähdettiin sitten sen lähetyksen jälkeen käymään hotellilla. Käytiin syömässä koko mun tukijoukkojen kanssa. Mulla oli semmoinen 40 hengen tukijoukko mukana. Vaan niin nyt. Kuinka tärkeä sulle nämä tukijoukot oli? Ne oli koko ajan sun mukana näissä kilpailun eri osissa. No se oli oikeastaan, ne oli tärkeimpiä mulle siinä koko jutussa, että sen ansiosta, tai niiden ansiosta mä oikeastaan pärjäsinkin varmaan siinä kisassa, että ne tuki mua niin paljon, että mä jännitin niin paljon, niin sitten mä näin, että ne istui siellä katsomassa, niin sitten se auttoi ihan hirveästi. Se on tosi upeaa, että sä tunnustat, että sä jännität ja silti sä oot niin kuin pärjännyt voittoon asti tämmöisessä kisassa. Sun tätä biisivalintaa Rakkaus on lumivalkoinen sanottiin, että se oli erittäin onnistunut. Mistä sä keksit tämän biisin? No siis mä tykkään tämmöistä balladeista tosi paljon ja sitten tää oli jotenkin niin kaunis ja herkka kappale, niin se jotenkin se sitten kosketti mua itseäkin sitten. Ja sulle sopii kuitenkin myös tämmöiset tanssilliset tosi niin kuin pop-biisit, että kumpaan suuntaan sä lähdet kehittämään? No mä luulit varmaan kumpaakin, että en kyllä kaikki ruokainen niin. Kaveri, hei. Se on tosi hienoa. Luuletko, että palautuuko normaali elämä koskaan? No en mä nyt tiedä, että ei varmaan ihan semmoinen normaali, mutta kuitenkin, että kyllä mä luulen, että mä saan olla semmoinen silleen, että oma itseni kuitenkin aina saan olla. Että... Milloin sä pääset kouluun tai joudut? Huomenna. Mitä sä odotat kouluun menosta? No en tiedä oikein. Me ollaan luokan kanssa suunniteltu, että lähdetään munkkikahville sitten. Niin... Opettaja oli luvannut, että hän tarjoaa munkkikahvit luokalle, jos voitto tulee kotiin, nyt pitää lunastaa.